Kerronpa teille hieman lasitteista. Lasitteita on monenlaisia. Raaka-aineita niin on tuhansittain. On mangaaneja ja sulfaatteja, shamottia ja kuparioksidia. Lasitteisi voi käyttää melkein mitä tahansa. Mielikuvituksesi asettaa rajat, jos sekään. Mutta minä en haluaisi huomenna mennä tekemään laboratorioon lasitekoe-erää 3 tunnille, koska pelkään saavani kalkkipölyä keuhkoihin. Se ei ole hyvä juttu. Lasitteissa on omat haasteensa. Niiden valmistaminen